Morjesta pöytään Bullin varastolta. Tänään mä ajattelin näyttää teille, että mitenkä me pakataan näitä teidän tilauksia. Eli ihan alkuun, ennen kuin mä näytän mitä tänne tulee, niin tehdään tähän tää laukku. Eli siihen käytetään vaan tämmöstä apuvälinettä, teippipyssyt mä tätä sanon. Eli saadaan laatikko tosta kasattua, katsotaan että sit tulee siistin näköinen ja sieltä se voidaan avata näin. Tämän jälkeen sinne täytyy heittää pohjalle tämmönen custom fyllipaperi. Se tekee tästä pakkauksesta vähän siistimmää ja ehkä saattaa edesauttaa, että tavarat ei niin hirveästi siellä lentelisi. Nyt lähdetään hakemaan sitten hyllystä niitä tuotteita. Tulostin tällaisen muistilapun, eli etuvilku keulaan puppujen ympärille, alakauttaiset peilit ja LED-takavalovilkuilla. No hommahan siinä mielessä selvä, että tosta löytyy heti noin alakauttaiset peilit. Sitten mennään hakemaan ne vilkut täältä. Eli nää tulee pumppujen ympärille tämmöset tavallaan liimattavat LED-vilkut. Näitä on tää kaksi kappaletta. Ja tuolta löytyy sit takavalo vilkuilla. Eli lähdetään näitä sit pakkailee. Eli ensimmäisenä laitetaan nyt nämä peilit tänne. Sen jälkeen tää takavalo vilkuilla, se tulee tuohon. Ja sitten vielä nämä etuvilkut pumppujen ympärille, ne tulee toho. Ja täältä löytyykin sit tärkeimmät, eli tarrat ja kiitoskortti, ne tulee tuohon sivulle. Ja heitetään tänne nyt varulta vielä sitten pehmusteet, tämmönen fylli tähän niinku päälle. Ja asetellaan se tänne sisälle ja sit voidaan varovasti alkaa laittaa pakettia kiinni. Ja vedetään tää oikein kunnolla tää teippi tähän päälle ja kokeillaan saada sen ainakin videolle näyttää mahdollisimman siistiltä. Eli näin ikään. Sen jälkeen siihen täytyy vielä laittaa osoitekortti päälle, niin paketti löytää oikeaan osoitteeseen. Eli iso kiitokset tilauksesta. Tää oli oikein mukava video tehdä, eli voidaan jatkossakin katsella taas vähän näitä paketointihommia.